kaikkien näiden vuosien jälkeen olen vihdoin päässyt sinne, minne kuulun. On mustalampaan vuoro paistatella paras valoissa. Ja kun kerran olen tänne päässyt, en aio hevillä jättää paikkaani. Aivan. En aio hevillä. Niin tarkoittaako se sitä? Eli nyt se esittää heviä vai? Tähän koitokseen olen tietämättäni tähdännyt koko urani ajan. Odotellessa olen ehtinyt lämmitellä jäseniäni milloin missäkin kulisseessa. Parhaiten kehitän kuitenkin kykyjäni yhdessä paikassa. Nimittäin pääni sisällä. Aha. Olen melkoinen mielikuvatreenaaja. Oikeesti? Eiks urheilijat tee sitä? On kyse sitten jääkiekosta tai rumpujen soitosta. Korvieni välissä olen aina huipputekijä. Treenaan itseni mielikuvissa valmiiksi. Näin säästyy aikaa ja lopputulos on taattua laatua. Viulu lienee ainoa asia, jossa mielikuvatreenaus ei kohdallani riittänyt. Nyt on tullut aika ottaa uusi laidun haltuun ja määkiä tie mestaruuteen. Unen harsopiirteet luo ja hämärtää. Olet siinä hetken lämpö hämyyn jää. Sua tahdon turhaan tuntein koskettaa. Tää on joku niin ja tottu! Me tunnetaan tää ihminen. Lämpö katoaa. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Tästä niin liikuttuu tästä kappaleesta.